No niin, nyt tulee pieni tietoisku golfareille ennen kaikkea. Koska tämä kesä nyt lähenee tässä tiukasti ja jopa tänne Lappeenrantaankin saapunut, niin tuossa juuri olin yhden golfarin kanssa treenailemassa ja hakemassa sitä kuuluisaa pidempää lyöntiä nyt sitten sinne golfkierroksille kesään ja tietenkin niin kuin tuloksia parantamaan. Niin käytiin läpi sitä, että miten tärkeä meillä toi kehon tai keskivartalon stabiliteetti on siinä, että se lyönti pysyy hyvänä ja se niin sanottu moottori, eli meidän keskivartalon lihakset pystyy sitten tuottamaan sitä hyvin jaettua tasapainosta voimaa sinne mailan päähän asti sitten käsien kautta. Ja se mitä tuossa, nyt en lähde puhumaan itse harjoittelusta, vaan se harjoittelu ulkopuolella olevasta tai rinnalla olevasta äärettömän tärkeästä asiasta, eli siitä mitä täältä suusta menee sisälle tuonne vatsaan. Ja minkä takia tämä nyt on tärkeää, niin se on muutamia syitä siihen, jo ihan pelkästään niin kuin varmasti arvattekin, niin sen takia, että meillä energiaa olisi sinne kierrokselle, koska se kierros ei kestä ihan muutamaa tuntia, vaan parhaimmillaan sitä 5 aina plus tuntiin runnata se läpi se kierros ja siellä riippuen tietysti välineellä millä liikut, niin onko se sitten golfkärrit vai onko se kävely niin väkiselässä tai raahaten perässä, niin joka tapauksessa energiaa kuluu ja mikä ennen kaikkea siellä golfissa myös kuluttaa on se asennon ylläpitävien lihasten vaatimukset sekä sitten tietysti voimaa tuottava liikettä saava sylinteri, mutta sitten myös tämän korvien väli, koska se varastaa mielettömän määrä sitä vapaana olevaa verensokeria silloin kun te olette ajattelemaan, suunnittelemaan, keskittymään koko aika sinne, koska jos se fokus häviää, niin usein se pallokin häviää tavalla tai toisella jonnekin, ehkä ei sinne tahdottuun suuntaan. Niin pidä huoli siitä, että syöt fiksusti, koska muuten se tuhoat sen hyvän kierroksen pahimmillaan siitä, että ne verensokerit heilahtelee minne sattuu, fokus heilahtelee selkeä minne sattuu, koska meillä ei ole kirkasta mieltä millä ajatella ja millä keskittyä ja kun ne lihakset tarvii sitä energiaa ja ennen kaikkea se korvaväli tuottamaan hallittua energiaa ja rytmitystä, niin siitä kannattaa pitää huolta. Sen lisäksi vielä semmoinen asia, mitä monesti eivät jengi tule ajatelleeksi. Itse tämän on kokenut aikanaan, kun selän on hajottunut oikein huolella. Ja onneksi siitä saanut itsensä uitua terveiden kirjoihin takaisin ilman puukkoa, mutta sillä ruoalla on myös merkitys siihen, että jos ei syöt sitä ruokaa vähän sillä tavoin, että käyt vatsaa kuin kompostina, eli mitä sattuu sinne huitoon sisään, niin aina suurempi riski on siihen, että siellä syvien lihasten toiminta heikentyy, eli poikittainen vatsalihas, syvät multifidukset ja syvät kiertävät, rankaa tukevat lihakset muun muassa siellä ja tämmöiset rangan nikamien väleillä kulkevat lihakset, niin ne on ongelmissa silloin, jos on vatsaturvoksissa ja tuntuu, että joka 3 askella pääsee sitten kaasua ulos tai pierua, että on niin älytön ilmavaivainen kaveri sillä kentällä. Eli sillä nyt, että mitä sitten se ruoka on, tai mistä ne hiilihydraatit esimerkiksi tulee, niin siihen ei ota yhtään sen enempää kantaa, mutta yhtä kaikki se, että jos se ruoka aiheuttaa sille epämukavuuden tunnetta vatsaan, turvotusta, tuommoista kaasun kertymistä sinne, niin se on hyvä hoitaa pois, koska silloin kun siellä sitä on päällä, nyt kun golfilyöntikin, niin se on nopea liike, nopea rytminen liike, jossa on mieletön määrä sitä energiaa, kun se maila pyyhkäisee sieltä, joko riippuu vähän mailasta, millä lyödään, mutta driverissakin se voima on aikamoinen, mitä välittyy sinne meidän keskivartaloon ja rankaan ja siihen koko meidän kineettiseen ketjuun, millä myös sitä voimaa tuotetaan. Niin väittäisin näin, että et halua olla se golfari, joka sitten sen lyönnin jälkeen pitelee sitä alaselkää tai alaselän aluetta tai yläselkääkin, että hitto kun tää tuntui pahalta ja joku vihlas. Koska se hyvä lihaskuntakin voidaan tuhota sillä ja lihasten hallinta, että se keskivartalo on ongelmissa siitä huonosta ruuasta. Eli eti sulle oikeat ruuat, millä sä pidät huolta siitä, että se vatsa voi hyvin silloin kun lähdet kiertää sitä roundia. Valitse myös fiksua ruokia sen matkalle mukaan, että sillä yhdellä kinkkusämpyllä et selviä kyllä sitä 5 tuntia kovin tyylikkäästi. Ja olkoon niitä ovia eväitäkin, niin niitä löytyy paljon hyviä vaihtoehtoja, mitä sillä voi olla matkalla mukana, että pystyt pitämään sen pään sharppina koko sen matkan ajan. Niin silloin tästä kierroksesta tulee paljon miellyttävämpi ja pystyt pelaamaan sitä omaa parastakin peliä siinä vaiheessa. Jutellaan myöhemmin tuossa toisessa videossa myös sitten siitä, että millä tavalla siihen voidaan valmistautua, niin että me saadaan meidän hermosto, kaikki ne meidän lihakset sinne mukaan, faskia mukaan siihen toimintaan, jotta se liike on sulavaa, mutta tehokasta ja oikea ajoitettua. Ja tosissaan näistä asioista vielä sen verran pakko puffata myös kollegaa, huikeita liikkeen ammattilaista kuin Ari-Pekka Lindbergia. Kannattaa seurata, jos yhtään mietitte sitä, että miten sitä liikettä, tervettä liikettä saa aikaan ja järkevää voimantuottoa, niin semmoinen Ari-Pekka Lindbergin googlettaminen voi olla kova juttu
itseni ohella siis tietenkin. Ja siellä semmoinen kuin Anatomy Trains in Training on tämmöistä liikkeen avulla tehtävää tai niin kuin liikkeen ymmärtämistä ja sitä, miten sitä saadaan tuotettua. Mutta pitäkääs mielessä tässä muutamia ajatuksia tosissaan siihen syömispuoleen ja ei muuta kuin hyviä, turvallisia ja tehokkaita ja onnistuneita kierroksia. Moro!